Tunteiden hallinta on, mä itse olen hyvin eläytyväinen persona myös kentällä, ehkä rauhallisempi siviilissä, mutta että, en mä kunnioittakaa vastustajia ja olkaa oma itsenne kentällä. Että, menkää nauttimaan siitä lajista ja pelistä, mitä tosiaan teette. Että, ei se on siitä lajista nauttiminen ja niistä hetkistä, että niitä menettyjä hetkiä ei saada takaisin, joten käyttäkää ne mahdollisimman hyvin hyödyksi. Itseluottamuksen ja motivaation säilyttäminen on tietysti, että asettakaa niitä tavoitteita ja pyrkikää kehittää itseänne niin lajissa kuin myös ihmisenä ja hakeutukaa. Jos löydätte hyviä ystäviä, niin niiden mukaan. Että ne on aina tärkeitä ja tuki ja turva ympäristönä, että niitä tarvitaan aina, niin se on mullekin ollut näitä, sekä jalkapallon joukkueesta kuin myös kentän ulkopuolelta, että varmaan näen ne isoimmat. Käsitellään muutaman tunti tappion tai ottelun jälkeen ja käydään läpi asiat, mitkä meni heikosti tai mitä tuli tehtyä väärin ja pyritään myös siinä mielessä katsomaan eteenpäin, että opitaan niistä. Että mä oon käyttänyt hyvin pitkälle erilaisia muistivihkoja, kirjoittanut otteluita tapahtumakohtaisesti muisti, että pyrkii sitten aina seuraaviin matseihin niin katsomaan nämä omat muistiinpanot ja tekemään asioita sen mukaan paremmin. No mulla on tällä hetkellä, kun on ollut pieniä vammoja, niin tietysti niistä kuntoutuminen ja kunnossa pysyminen, että ne on nyt tällä hetkellä se pääpaino. Kentällä sit itsessään eli pelaajana niin on erilaisia ominaisuuksia, joita parantaa ja niitä käy läpi. Että, itse suunnittelin hyvin pitkälti myös omia treeniviikkoja, en vaan joukkueen mukaan, vaan myös itselle. Urheilu on kuitenkin niin monipuolinen laji, että siellä on nopeus ja voima ja kestävyys ja sitten se lajitaito, jota kannattaa ja pitääkin kehittää, joten ne on mulle ollut aina niin sanottuja teemoja mun omassa treeniohjelmassa. No kyllä se on hyvin pitkälti se, että etsikää se oma intohimonne ja rakkautenen lajin. Että se, että teillä on mukavaa, kun te teette sitä lajia tai onko se mikä tahansa kuvaamataito tai musiikki, niin se, että te teette sitä rakkaudesta lajiin, on jo iso asia ja nautitte sen tekemisestä. Se ei tunnu pakolta, kun te lähdette treenaamaan. Niin olkaa oma itsenne ja luottakaa omiin kykyihin. Että vaikka te nyt olette vielä ehkä noviisin roolissa, niin se oli mullakin. Ja kova ja pitkä työ, se palkitaan pitkässä juoksussa. Että älkää unohtako sitä koskaan. Että vastoinkäymiset on vaan erilaisia pieniä esteitä, mutta että pitäkää se päämäärä mielessä ja maali ja mitä muuta. Niin tosiaan, nauttikaa siitä lajista. Se on, jos te haluatte sitä ammatin, niin sitä pitää rakastaa. Ja niin se on ollut mullakin, että se aikapallon kanssa on tullut käytettyä niin intensiivisesti ja mielihyvällä, että se auttaa teitäkin.